lauantai 22.7. ja huomenna aamulla meillä on aikainen herätys. Tarkoitus lähteä reissuun. Vähän jännittää. Katsotaanko tulee uni silmään. Pitää yrittää nukkua vähän. Öitä. Herälty, ollaan aamupalat syöty ja nyt mennään laittamaan kohta matkalaukut autoon ja aletaan pikkuhiljaa ajelemaan sitten. Me ollaan matkalla Helsinki-Vantaan lentokentälle. Otettiin tämmönen pieni irtiotto arjesta ja varattiin vaikka Kreetalle tälläin nopealla aikataululla. Ja mietittiin, että me ei ole paljon oltu kahdestaan sillä lastensyntymän jälkeen, että tämä on kolmas matka vasta, että me päästään ihan täysin kahdestaan. Ja ajateltiin nauttia vaan sit lämmöstä ja oleskelusta tää viikko, yksi kesäloma viikko. Lapset on kaikki tommosia aikuisia, niin ne on kiva jättää nyt sinne huolehtimaan meidän kodista. Ja Messistä ja Minskistä, että poiki varmaan tulee kans ikävä tässä. Mietin just teille, että mä oon ensimmäisen kerran yöerossa Minskistä. Että mä en ollut yhtään yötä vielä ilman Minskiä. Tai Minski ei oo ollut ilman äitiä. Näin, 226 kilsaa. Reppanoita jäi sinne, siellä on liikat hoitaa. Niin, liikat hoitaa heitä. Kyllä tää hyvin menee. Pienet kahvit mukaan ja vähän energiaa. Ei paina vielä paljon. Katsotaan mitä sit tulles painaa. Lentoparkkimuksessa ollaan. Check-in tehty. Se lähtee, no. Kohti terminaali kakkosta. No niin, alue 200 tuot sitten area. Aika painavia ne jo oli mennessä. Moi moi possut! Ollaan saatu possut hihnalle ja mennään turvatarkastukseen tämän jälkeen. Hienosti remontoitu tämä kenttä. Nyt katsotaan päästäänkö turvatarkastuksesta läpi. Kamat on kannattu ja ollaan tällä puolella. Hyvä paikalle. Hyvä vain ongelma. No, mikäs nyt noin hymyilyttää? Katsotaan päin. Oh, yllättäen siinä olikin paari. No niin, tarvii ottaa yksi olut, että alkoi järki pelaamaan. Eli nyt vasta huomattiin, että se meidän portti on tossa. Ei tarvii pitkään. Ei tässä ole mikään kiire. Tässä voidaan koko ajan. No niin, kalja meni vähän poskille. Ei anna, että se häipä. No hyvä, pohjaruskitus. No niin, nyt ollaan täällä vessassa. Ja lähdetään keitille. Elikkä 2-1. Me ollaan nyt seikkailtu täällä. Yhtäkkiä oli portti vaihtunut. Siis me katsottiin äsken, että se 21 portti oli yhtäkkiä ilmestynyt, että Oulu. Sitten me ihmeteltiin, että mitä? Nyt se onkin tuolla jossain 30. Reipasta juoksua. Juoksemaan ton portille, ettei ne sulje sitä, koska tää se polvi ei vielä kestä juoksemista. Onneksi mulla on tommonen hyvin treenannu mies. Ja meidän onneksi lento oli myöhässä ja täällä ei vielä aloitettu bordausta. Siihen se meidän kone odottelee. Siellä meidän lentäjä valmistautuu matkaan. Tommonen kaveri. Tuon kyytiinkö mitä suskautuu.
Hän näyttää oikein pätevältä. No niin, meidän tuuri. Kapteeni kuulutti just, että ilmatilassa on ruuhkaa ja lento lähtee 35 minuuttia myöhässä. Syödään meidän kaikki välipalat, mitkä me oltiin säästetty loppulennolle. Tässä exitin paikat. Jalkatilat on hyvä. Kello on 12:30 yöllä ja täällä me juodaan kahvetta. Kahvia naamariin! Sano Niilo. No niin, mä olen bussissa. Täältä Haniasta on todistusti matkaa yli 100 kilometriä. Ja me juodaan näitä forssakeitaa tosta tuli rekkulta. Ja niitä ei otettu meidän kentän pois, kun ne on otettu kassiin. Ja ne meni turvatarkastuksesta läpi. Bussi jätti meidät tänne kujalle. Ja täällä oli meitä heti kisuvastassa. Pitäis löytää sit se hotelli täältä. Täältä pitäis jostain löytyy meidän hotelli. Moi! Ihan tommosia nälkiintyneet kissoja täällä. Täällä tutkitaan katuja. Täällä on paikallinen nuoriso diskossa. Kovat jonot täällä kadulla. Ja me on tässä siis ihan diskoissakin hotellin nurkaan. Me ollaan saavuttu hotelliin ja Markus ja kirjautuu sisään. Kylppäri. Tää on pieni uutelumani. Wifi saatiin. Täällä me nyt asutaan viikko. Saatiin ilmalämpöpumppu nyt päälle. Tuossa meidän pieni jääkaappi. Kylpyhuoneosasto. Kello on 4. Nukutaan tässä muutama tuntia. Katsotaan mitä huominen päivä tuo tullessa. Huomenta. Nukuttiin tossa 4 tuntia ja kello 9. Ei malta enempää nukkuu. Joo, morning. On tämmönen pikku hotla meillä tässä vanhakaupunki linnoituksen raunioitten kupeessa ja tässä niemessä. Meri ei näy taloja edes tossa, mutta ihan kiva mesta. Tultiin käymään täällä hotellikatolla, tämmöisellä kattoparvekkeella. Tällaisessa pikkuisessa sisäpihassa on sitten tämä meidän hotellin alue. Tässä on meidän pieni hotelli. Saatiin pieni kartta ja sen mukaan sitten lähdetään menemään. Kadun nimistä ei ymmärrä mitään. Huomattiin just, että meillä ei ole mitään hattuja mukana. Lähdettiin vähän äkkiä kokeile sitä. Mä tuun käymään illalla sun viinitilallas. Nyt meillä on sit lakit. Hello. Tultiin ihan lähimarkettiin ekaa kertaa kattoon. Iso pullo. 1,50. Kaljan hinnasta on hyvä tehdä semmonen vertailu. Ei sä nyt semmosen paikalla. Mitä mä hain? Kato mitä iso mythos maksaa. Ei hitto. Mm. Mutta ei ostet silti. No ei. Siinä on meidän pikkuhotelli. Täällä on ihan hirveän kuuma. Thank you.
Pikkukaloja. Marko sopii täällä jo kalja hintaa illaksi ja sai käyntikortin. Special price. Satama ja ranta Boulevardi. Mimmosta on? Lämmin. Pitää muistaa juoda. Kivan näköistä. Turisti. Te olette ihan samanäköisiä. Sä oot ehkä vähän lyhyempi. Tähän rannassa ollaan kävely. On kuuma, on kuuma. Tultiin tähän rantaan ja kattelee ja kävelee. Tää on semmonen paikka, just kun ajattelin. Todella kiva paikka. Leti kattelee tuolta jätskiä vissiin, se haluis jätskibaari. Joo. Voitais vaikka ottaa tästä mukaan. Otettiin tällaiset Toblerone-jätskit. Ensikosketus sellaiseen oli aika hyvä. Ihana lämmintä ja ihanaa. Täytyy vähän leputtaa polvea tässä välissä. Mutta aika hyvin se jo kestää täällä. Pieniä matkoja kävelee. Onkohan se loukkaantunut? Ei se nähdä mitään. Se näyttää vauvoilta. Joo. Pyytääkö se ruokaa? Otetaan se. Otetaan. Mirka haluu sen mukaan. Neljä on vielä lintua. Joo, hyvä. Tää täti sanoi, että on äitikissa. Sen takia hän on vähän väsynyt, koska hänen kaksi pikkupentua tuossa skootterialla. Heu siellä. Löytyi semmonen kauppa, missä mä en oo ikin käynyt. Joulupallokauppa. Toi täti maalaa ne käsin tuolla. Ihanaa. Niin, mä oon katsellut vähän näitä kreikkalaisia salaatihintoja esimerkiksi. Tässä on 6,5 €. Ne on siis isoja annoksia. Piksat on semmoista 10-luokkaa. Päivä ensimmäiset kylmät huurteiset ja sitten me otettiin puoliksi tällainen avokaado katkarapu salaatti. Ollaan kävelty täällä kaupungilla nyt parisen tuntia. Täällä on aika kiva tommonen viileä tuuli koko ajan. Kuumahan täällä on niinku siis 40 astetta, mutta toi tuuli tekee semmoisen, että täällä on siedettävää. Miellyttävä semmoinen lämpö. Nyt me mennään vielä vähäksi aikaa tuon poolille rentoutumaan. Mythos mies saapui taas. Tää on hieno nyt, kun 6 saakka paistaa ton toisella puolella taloa altaalle. Sit kun tullaan 6 jälkeen tähän omalla kämpälle, niin täällä paistaa aurinko taas tää partsi. Kato, tuolla on tota linnaraunioita. Sinne suuntaan huomenna meidän matka. Nyt lähdetään syömään pikkuhiljaa tai iltapalaa. Ja... joo, on tää kyllä hieno paikka. Mitä sä teet? Mun jäi kaikki siis kotiin. Me tultiin edellisen iltan ennen lähtöä mökiltä ja mä en ehtinyt enää käymään kaupassa. Kaikki oli loppu, niin mä sitten kasvovettä. Ja viikko pakattiin. Ja kaikki tässä ei ole yhtään englantia. Tää kaikki jotain kreikkaa. Niin tää mikä oli tämmöstä ruusuvettä. Ja tää haisee ihan semmoselle, kun meidän mummo toi joskus Venäjältä 70-80-luvun vaihteessa semmoista ruusuvettä. Onko se niinku meikipoistoaine vai? Tää on kasvovesi. Okei. Okay. No niin hyvä. Mikä tää on? Se
on sun aivosolo ja tuhoja vesi. Ai. Tässä on jotain kasvuvettä kuulemma. Mirka sanoi, että tätä sivelee, niin tää virkistää. Mä oon 3 tuntia vaan nukkunut viivellä. Toivottavasti tää virkistää, ettei tuu uni. Kello on 7. Me ollaan tässä vähän chillattu. Nyt me lähdetään etsimään joku ravintola ja nauttimaan ensimmäiset kreikkalaiset salaatit. Me ollaan odotettu sitä vuosia. Marko sanoi äsken, että you have nice wife. Hei, mitä täällä tapahtuu? Käsi irti! Lopeta! Se käpälöi sua. Mä oon aika ylpeä itsestäni. Siis me ollaan kävelty nää Gräsäkadut tästä vähän niinku ristiin rastiin, niin ei vastattu mitään. Salaatti osoittautui ihan älyttömän hyväksi. Siis tässä oli paprikaa, kapriksia. Tässä on ihana tämmönen öljy. Otettiin kreikkalaisten salaattien päälle vähän pussua. Hieno paikka, tämmönen kuja, missä on kauheasti kaikki ravintoloja. En mä kestä, mitä tuolla on. Kello on nyt 9 ja tultiin tän kämpille. Viime yö 3 tunnin yöuni vähän rasittaa, niin nyt ollaan niin väsyneitä, ettei jakseta edes syödä noita karkkeja. Mennään nukkumaan. Hyvää yötä.